No, omat vanhemmat yleensä haluaa auttaa vielä aikuisia lapsiakin. Meillä on paljon tapauksia takuusäätiössä siitä, että iäkkäät ihmiset joutuu yhä enemmän velkaongelmiin. Siellä on taustalla myös sitä, että halutaan auttaa lapsenlapsia. Ja, tai ihan koko, koko niin kuin talouttakin tämmöisessä tiukassa tilanteessa. Mutta aina kannattaisi miettiä ensin se, että onko jotakin muuta kuin rahallista apua mahdollista, suora, suoranaista rahallista apua mahdollista saada. Kutsutaan syömään tai kuljetetaan lapsia harrastuksissa tai tämän tyyppistä. Ja sitten niiden omien vanhempien kanssa kannattaa mieluummin puhua. Sieltä voi tulla ideoita siitä, että miten pystytään säästämään ja hoitamaan esimerkiksi velkoja alta pois ja sillä lailla tukea sitä perhettä. Sitten tietysti jos vanhemmat on takaajina esimerkiksi tai on antaneet asunnon ää, aikuisten lastensa velkojen pantiksi niin silloin tilanne on kyllä oikeasti se, että, että tämmöinen rahallinenkin apu on ihan perusteltua, koska he on, taloudellisesti, he on rahallisesti vastuussa siitä. jos omat lapset ei pysty velkaa hoitamaan, niin he joutuu kuitenkin jatkossa hoitamaan. Mutta tämmöisissä tilanteissa niin kannattaa olla yhteydessä talous- ja velkaneuvontaa. Eli ei kannata itse lähteä ratkomaan. Silloin tiedetään, että ollaan jokin peristilanteessa. Tai jos, jos tulee mieleen semmoinen, että vanhemmat ei vielä ole missään takajana, mutta ajatellaan, että, vanhemmat vois ottaa jonkun lainan tai tulla takaamaan lainaa, jotta voidaan saada, saada tota noin, velkoja esimerkiksi yhdisteltyä ja muuta, niin mun suositus on, että niihin ei lähdetä ilman talous- ja velkaneuvojan apua ja niin, että vanhemmat tulee myös siihen tilanteeseen mukaan. Joskus voi olla, että se ei kerta kaikkiaan hyödytä, että vanhemmat enää saa millään tavalla, vaan että sitten on ihan muita konsteja selviytyä siitä taloudellisesta tilanteesta.